mutta hypätään takas Reimanin maailmaan. Mitäs me viimeksi me käytiin testaamassa sitä vanhaa vanhaa yhtä kenttä siirtymää, johon liittyy tämmönen kaivoskärry tässä paikassa, niin kun siinä on esiintynyt semmonen yksi bugi kautta aikain, niin testattiin, että onko se olemassa, ja kyllähän se on vielä olemassa, niin yritetään tässä jaksossa, kun me oikeasti tässä pelissä siihen, kun se tulee oikeasti eteen, niin yritetään päästä sit siitä eteenpäin jollakin vippaskonsteilla, ja jos ei siitä pääse eteenpäin, niin no, sitten pitää keksiä tai sitä muuta. Mutta mitä me täällä niinkö ollaan oikeasti tekemässä on, että mun pitää mennä tänne käymään uudestaan. Tää peli ei oo niinkö tallentanut sitä, että me ollaan tänne menty morottamaan. Hei, me ollaan päästy tänne näin, niin antaa tämä nyt kertoa meille uudestaan, että mitä pitää tehdä. Kolmas maski on lähellä, kyllä. Ja se löydetään tehtaasta. Okei, elikkä niin, mun pitää mennä tehtaaseen. Se on se niinkö end goal tässä kolmannen maskin hommaamisessa. Ja sieltä sitä kautta vissiin laava sanktuaryyn. Niin ilmeisesti on olemassa kaksi generaattoria, jotka pitää pistää paskaksi, että päästään päästään eteenpäin. Jepulis, ripulis. Terve kaikille sinne YouTube-vodinkin puolelle, jos sieltä sitä kautta tätä katselee. Se on aivan yhtä validia kuin streaminkin katsominen. Mutta joo. Täällä me tosiaan viimeksi käytiin ja tultiin siihen surulliseen lopputulokseen, että se bugi, mitä mä paljon pelkäsin, on hyvinkin olemassa. Ja meidän pitää... Mä haluan kerätä ton lumin ilman, että menen tonne kutskeneen. Ota se. Tuo lukit siis mut aivan hirveän pitkään kutskineen, jos mä hyppäsin tohon niinkö tonne oikealle, ja mä en nyt jaksais mennä sinne. Joten onneksi hoitu näin. Eli meidän, me olemme nyt menossa... Hetkinen, balloon. Ei, meninkö mä nyt aivan johonkaan perseeseen? Eikö mun tänne pitänytkö nyt mennä? Pitää löytää kuuma ilmapallo, mikä mä luulen, että kuuma ilmapallo ei oo maan alla. Viimeis kun mä tarkistin, niin kuuma ilmapallot ei toimi niin. Onkohan se jossakin täällä ylempänä sitten? Mä en nimittäin muista yhtään. Vaikka peli on semmonen, mitä mä oon pelannut lukemattomia, no ei lukemattomia kertoja, mutta useita kertoja. Pienempänä varsinkin, niin siitä on sen verran aikaa. Jaa, no onneksi on kyltti, jossa joka sanoo, että missä on hot air balloon. Onneksi hot air balloonit on semmosia, että ne on aina samassa paikassa. Jos siellä lukisi, että joku balloon dock tai jotain, niin sit mä niinkö ehkä hyväksyisin sen enemmän. Älä! Eikö mulla on tää mun charge juttu? Jymäytetään toki kunnolla. No okei. Tai sit se osuu siihen tuon yhden panoksen. Sitten. Ja kuolepa pois. Tänään on kyllä ollut aikamoinen myrsky IRL. Täällä ainakin pohjoisemman Suomen päädyssä. Mä en tiedä, onko se kautta Suomen samanlainen ilmasto. Tuu puut on mennyt ihan miten sattuu ja on tullut lunta helvetisti ja ollut ikävä keli. Toivottavasti, jos olette jossakin muualla kuin pohjoisemmassa, niin teillä on ollut siellä hieman parempi keli kunkin tykönä. Tänään on kyllä saanut kävellä semmosessa Michael Jackson -kulmassa, että on niinkä päässyt mihinkään. Pitääks mun kyssata, että mä saan tämän lumin tästä? Ei tarvi! Mahtavaa. Siinä auttaa meitä selvästi hot air balloon. Täälläkin on ollut myrsky. Ootko ihan varma, että tos omias nähän? Onpa outoa, että sielläkin on ollut myrsky. Ihme juttu. Ei tosiaankaan olla niinkä saman katon alla asuvia ihmisiä. Joten meihin saattaa vaikuttaa samat sääolosuhteet. Mitäs tapahtuu prison shipillä? Siellä on lisää orjia. Silloin joku striimi miettii, että mitä tää Razorbeard pahis tekee näillä kaikilla saamarin orjilla. Jos se tavallaan haluaa orjuuttaa koko kansan, niin miksi pitää olla noin paljon orjia? Mitä se niinkö meinaa tehdä niille?
No, tekee mitä tekee, niin sitä selvästi nyt ottaa päästä, että meillä on jo 2 maskia. Ja 2 on vielä to go. Mutta ollaan jo hyvässä vauhdissa. No niin, tämä on tämä kenttä. Okei, eli mun perään lähetettiin nyt niinku oikein tuollainen suuri, mahtava sota-alus, joka yrittää mut ampua hengiltä keinolla millä hyvänsä. Mutta me ollaan vikkeliä rajattomia, niin meitä ei helpolla saada. Mä haluan tässähän on ui saakeli. No niin, okei, se on ilmeisesti kuolemantuomio, jos kerrankin joku muun osuu. Mutta se mitään, meillä on HP:ta tuhlattavaksi. Ups. Mene, sä roski. Okei, no sitä ei selvästikään olisi kannattanut jäädä ampumaan. Yps. Okei, ilmeisesti Twitch-chatti näkyy tossa ruudulla ihan näppärästi. Juuri niin kuin mä sen säädinkin. Okei, tää kääntyy tänne. Kyttärii se. Tää on jännä biisi. Tässä mikä tässä oli taustalla. Tää on tämmönen niinkö, tai tosi moni. Tää on mielenkiintoinen soundtracki siinä mielessä tässä pelissä. Tässä on niinkö, toisaalta näissä tosi monessa biisissä just on niinkö, on tommosia, suurin osa biisistä on tommosta tosi niinku ahistavaa. Oho, mitä? On tosi tommosta ahistavaa tai synkkää. Mut sit siinä on tommosia niinku tavallaan toiveikkaan kuuloisia kohtia. Sillä että ne on semmosia niinku vaihtelee hirveesti, että tai kesken biisin, että minkälainen ai. Vaihtelee kesken biisin tosiaan, että niinku minkälainen tunne vaan on musiikissa. Oppansaa. Se on ihan jännä ominaisuus. Ehkä se niinkö, toki tunnelmaltaansahan luonnollisesti tommonen synkkä musiikki sopii tähän peliin, kun tää nyt on niin viru pimiä ja synkkä ja ikävä tunnelmaltaansa tää peli, kun kaikkialla on tummaa ja ruskiaa ja kaikki on orjia ja kaikki on huonosti ja paha mieli ja kaikkea. Mutta ehkä se toiveikkuus sit luo jonkunlaista semmoista kivaa kontrastia siihen, jos nyt pitää oikein tämmönen semmonen lasit syvälle päähän ja itse asiassa. Oikein, kun pitää syvä analysoida. Mun silta meni. Niiden pakomatkahan ei lopu. Mietin tätä niinkä käytännön silleen niinkä. Aha, nyt jäi punainen lumi kerään, mutta ei se. Mä mietin tätä kohtaa just, että jos tässä ei olis tommosta valtavaa ihme sota-alusta meitä niinkö pommittamassa, niin se, että tämä olisi vaan aivan julmetun pitkä tämmönen pitkä kasa niinkö epämääräisiä semmosia kinttusiltoja vaan niinkö vuoren seinämiä pitkin, että kyllä niinkö mennään 110% gameplay eillä tässä maailmassa, mutta ei se haittaa. Ei kaikkia ei tarvitse miettiä ihan niin kriittisesti minulle itselle, että tätä pitää hokea. Tässä on jännä tää biisi. Se tulee maailman hitaiten kulkeepimpia kopterillisia pommeja. Tässäkin niinku tää on todella tämmöstä tunnelmallista, koska tässä niinku tosi monet tämmöset tässä pelissä maisemat on tämmösiä todella niinku todella jotenkin tyhjiä ja näyttää, tai todella avaria ja tyhjiä. Mä en tiedä mikä sen niinku, toki kaikissa kehuissa mitä mä tästä pelistä sanon, niin vähintään 50% on aivan varmasti nostalgiaa ihan puhtaasti. Nyt osu. Ei se haittaa. Mutta en tiedä. Se olisi jännä toisaalta niinkö kokea, että jos pelaisi tällaista niinkö
Ehkä mun pitääkin jossain vaiheessa vähän kartoittaa mun sivistystä. Niin pitäis pelata jotain toista saman ajan peliä. Ja sitten jos se olisi tämmöstä samankaltaista niinkö vanhan ajan platformer-graffaa. Mut se tosiaan millä, ja peli, mutta peli millä ei ole minkäänlaista niinkö, oh nyt kusi. Mutta pitää olla peli millä ei ole tavallaan mulle minkäänlaista nostalgista arvoa. Niin se, että sitä olisi jännä nähdä, että tuntuuko se sitten yhtään niinkö miltään pelata semmoista, että onko se niinkö yhtään kiehtovaa se ympäristö ja grafiikka, että onko se puhtaasti vaan sen takia, että tää on niinkö mulle ollut lapsuudessa tärkeä peli, että sen takia mä tästä niinkö tykkään. Että jos siinä ei ole sitä tuttua, turvallista nostalgia-arvoa, niin no niin. Sitto pelaa! Jos se ei ole nostalgiaa, niin onko tää niinkö aivan niinkö yhtä paskaa, tyhjän näköistä, tylsää. Niin koska mitä opeta nyt? Hei hei, nyt tuo... Nyt saa loppua tuommonen... Perhana. Tuohan niinkö oikeesti tulee päin. Stop it. Get some help. Miks tää... Miks tuon... Vois... Mulla loppuu HP kesken niinkö ennen kuin mä en kissaa sanoa. Tämähän... Ei ole enää perisestä! Okei, nyt tuo kuoli tuo pommi jäpä. Sitten tää sankari vielä. Kai vaan kiteen tän aivan niinkö aivan paskaks. Ne pois. Vielä mua jostakin joku. No niin, nyt saa riittää. Rauhoitu. Kiitos. Joku mua jostakin vielä metästää ja ampuu. Mutta meillä on ovi auki. Täällä ei varmaan oo mitään ihmeellistä. Vai onko sittenkin? Haha! Salaa paikka! Oli täällä ainakin 3 keltaista lumia. Otetaan kaikki, mikä irti lähtee. Jäin muuta kuin eteenpäin, sanoi mummo lumessa, konsana. Haluamme tallentaa, niin kuin tää peli meille joka välissä sanoo. Okei, niin tämä on tämä, me ollaan täällä. Aivan, kyllähän minä tämän paikan tunnistan. Siitä, oppa! Ollos hyvä vain. Minä avokätisesti pelaasta. Ja nyt sitten aletaan tekemään vähän pöljää. Vähän. No siis ehkä, koska jos jos nämä tynnyrit on niinku ruutitynnyreitä, niin on tässä periaatteessa sitten niinku järkeä, koska mä kävelen tähän, niin sitten tämä syttyy palaan tää tynnyri ja mä voin lentää tälleen hienosti. Tää on vähän tämmönen hassu kenttä. Mutta ei se mitään. Hassutkin kentät voivat olla hyviä kenttiä. Boing. Kaikki lumit, mitä saadaan, niin kerätään. Okei. Onks mulla siellä tynnyri? On. Aika tässä on inverted controlit, niin kyllä multa jäi yksi lumi. Mua nyt jää kyllä niin harmittamaan, että mä pidän tahallaan päivältä. Koska mä en voi elää itseni kanssa, mulla jää yksi lumi. Niin kato, tässä on inverted kontrollit, niin se kestää tottua ihan pienen hetken, ainakaan lähtee ohjaamaan, miten päin tämä lentää, niin jos on tolleen saman tien lumi kerättävissä, niin nyt lakaa, ja se on vähän... Okei, tää on nimittäin jännä, koska tässä kohtaa mun mielestä muissa niinkö pelin versioissa, ei tässä Pleikkari 2 Revolution-versiossa, tässä vaiheessa olisi reitti johkain salariin, muistaakseni. Mutta tässä Revolution-versiossa sitä ei oo. Koska se on korvattu se salari jotenkin sillä tavalla, että kun tässä on pystyy niinkö backtrackata sen hubin kautta, niin ne salarit on sitten niinkö löydettävissä vähän eri tavalla kuin se, että... No niin. Se on toteutettu eri tavalla tässä pelissä. Mä haluan katsoa, jääks mä tänne jotain rettimättä. Ah, tuolla on vipu. Ei. Okei. Niin se on näitä eroavaisuuksia, mitä mä niinkö satun muistamaan, niin niitä on ihan hauska. Hauska miten mä... Eikö hetkinen, mun pitää Oliks tossa semmonen tynnyri? Mun pitää varmaan se tynnyri pamauttaa tuohon kytkimään. Kyllä, näin mä uumoilisin. Niin hauska on huomata eroavaisuuksia!
näiden versioiden välillä. Koska niitä nimittäin on, kun on huomattavasti kaikista erilaisin versio, tää Pleikkari 2 versio verrattuna niihin kaikkiin muihin. Hence the name Revolution, tällä on oikein eri titteli kuin kaikilla muilla Rayman 2 versioilla. Oh yeah. Jännityksellä kyllä odotan, että päästäänkö me siitä ihme, mikä se on, kaivoskärry kutskenesta eteenpäin, siitä dong, let's go. Koska mä nimittäin, mä unohinko mä sen sanoa, voi että mä en sanonut sitä, mutta mä omalla ajalla sitä testasin, mä en tuu varmaan vielä sanomaan sit kun ollaan lähempänä sitä kohtaa, mutta mä omalla ajalla testailin ja mä onnistuin pääsemään sitä läpi sillä, että mä just niinkö rääkkäsin näitä emulaattorin asetuksia sillä samaan aikaan, kun se kutskene lähti pelaamaan. Niin en tiedä, jos pitti oli vinossa, niin ehkä se meni niin vinoa, että se niinkö meni ympäriästi tai jotain. Sitten se toimikin. En tiedä, en oo niinkö mikään semmonen emulaattori velho, että... Aha, jaa. Nice. Kaikki saatiin nämä familiar spiritit. Hyvä meidän joukkue. Noin. Ovi auki. Ja äkkiä otetaan tästä tynnyri. Ja let's go. Ja hetkinen, mitä helvettiä? Au! Tää ei ollut se juttu. Mä luulin, että mun piti mennä tonne, vai tuliks mä tuolta? Mä taisin tulla sieltä. Okei, nyt oli mun pieni blunder. Ei maha mitään. Yritetään uudestaan. Paitsi että mun pitää aktivoida se kytkin uudestaan. Kaikkea ei voi aina muistaa. Sieltä supermyllylle! Kiitos seuraamisesta ja tervetuloa Rayman Streamiin. On sun suurin fani tää supermylly. Voi hyvä, kiitos, hyvä kuulla, että maistuu. Mä en tiedä kyllä, mä luulen, että sä saat tapella joku, oho, vähän lakas. Saat tapella jonkun toisen henkilön kanssa mun suurimmasta faniudesta. Mä en tiedä, onko tier 3 subia suurin fani, onko ne sama asia. Mutta no mitä on? Toki sä oot täällä ja oi, sä oot täällä ja mun OG tier 3 subi ei oo täällä, että mitä se sitten kertoo? Tai sitten mun tier 3 subi on täällä ja sehän on vain jostain syystä turpa kiinni. Jahuu! Ai mä sain kaikki 70 lumia! Eli me päästään täysin pointlessiin. Mihin mä menen? Miks tässä aktivoitu kutskene? Ai kun täällä on tää generaattori! Niin ja tässä on tämmönen aivan super ärsyttävä boss fight kai. Milloin se tulee se ukko tänne? Eiku pitääks mun ampua tosta läpi? Joo! Niin mun pitää ampua aina tästä tonne varmaan läpi ja sitten se tulee aina välillä vittuillahan tuo sankari, joka jostain syystä osaa teleportata. Mä teen aivan jumalaton damage. Hetkinen, mä voin vetää tän niinkö... Shut the fuck up! Et tosiaan oo suuri fani, kyllä mä täällä oon. Oh, no nyt lakas oikein kunnolla. Okei, mun se toimi. Mulla on vaan miljoona akkuntia, en tiedä sitä oikein, mutta ei tää onnistu. Aivan. Onko mun kaikki katsojat vaan sun alter-käyttäjiä? Voi perse. Toimiks se niin, että sä voit avaa monta tabia ja sitten kaikki lasketaan niinku yhdeksi katsojaksi? Vai täytyy ottaaks jotenkin niinkö, että yhdeltä laitteelta voi tulla vain yksi katsoja? Voisin kuvitella, että se tekis näin, koska pienenä striimaajana on aika helppo inflettaa katsomisnumeroita, jos vois tehdä niin. Noni, se oli tämä kenttä siinä. Ensimmäinen, mikä helkutin generaattori on nyt paskottu. Ja me taidetaan päästä special leveliin, millä ei ole minkäänlaista merkitystä. Access granted. No, pelataan bonus. Siinä piti spämmää raksia ja ympyrää, muistaakseni, kun tämä peli ei nyt sitä niinku kerro. Aina alkuun kai. Okei, elikkä raksia ja ympyrää pitäis spämmätä. Ah, niin siinä on giftei mulle. Ei sillä viimeksi kaikki ollut.
sit mennään! Hakkaa sitä nappulaa niin saakelin kovaa, että... Kyllä tää on meillä, se kompastuu tuohon muti piraatti. Ja eikö hetkinen, onko tää meidän? Se piraatti menee osa aivan valovuoren päässä. Hello? Kyllä tää on meidän, meidän menee niin hyvin. Vai oloks me sen piraatti? Ei, se piraattihan menee tuolla osa... Perkulle pitää nyt ottaa... Krista tahtia! Tämä on aivan äärettömän persestä. Tätä ei ole varmasti kukaan lapsi ikinä saanut voitettua. Miten tämä on näin pitkä? Go! Ei por! Ei, saakeli kävi lähellä. Ei jumaleissän. Tämmösiä kohtia varten myytiin tätä turbo-ohjaimella. Tässä kyllä tarvis turbo-ohjaa. Tätä voi mennä läpi. Mähän spämmäsin tätä like never before, tämmöstä... Et minkälaisen ihmekkä... Joo, en kyllä niinkö... Niitä pitäisi saada ekalla oikein, niin sit sais jotain rewardeja. No onpa kyllä universumin paskin bonuskenttä. No ei tää tarvi mennä kyllä ikinä uudestaan, aivan tätä paskaa. No haluuthan tallentaa, kiitos. No niin, elikkä mulla on nyt mennyt 50% tämä peli läpi. Loistavaa. Toki se prosentti on 100, jos me ei tästä kohdasta päästä enää ollenkaan eteenpäin. Ja se selviää aika pian, että päästäänkö. No niin, nyt te kerrotte, että mun pitää mennä sinne. Joo, mines. Mun pitää mennä Pirate Minesiin. Se on meidän seuraava matkakohde. Ja voi kuulkaas, tässä katsotaan pitääkö se paikkansa. Mutta on todennäköisyys, että tämä on meidän matkamme pää, jos tätä paskaa ei saada toimimaan. Sillä nyt edessämme on kohta, johon tää peli niinkö tykkää kaatua tosi herkästi. Ymmärsin, että se on tämän, kun mä oon tätä tutkinut nyt omalla ajalla, striimien välissä, niin tämä ilmeisesti on tosiaan silleen suht koht yleinen ongelma tässä PS2. Mihin mä menin? Meninkö mä oikeaan paikkaan? Mihin mä menin? Mä menin nyt johonkin aivan muualle. Mä otin nyt jonkun väärän käännöksen. No tällainen, tää on vaan sure, mutta mihin mä menin? Nyt... Ei, missä mä oon? Mikä tämä paikka on? Hetkinen, täällä on joku tämmönen... Missä mä oon? Eikö onko tässä vielä... Mitä? Täällä on joku... Mikä helekutti sä oot? En mä muista... Ei, se oksentaa mun päällä ton myrkkyä. Voiko robottipiraatit olla zombeja? Eikö zombit oo niinku epäkuolleita? Häh? Tää on jotain... Ei saakeli. Tää on nyt jotain... Five Nights at Freddy's shittiä, kun täällä on jotain tämmösiä haunted animatroniikkeja. Onkohan uuden sisällä jotain kuolleita lapsia tai jotain? Five Nights at Freddy's. Tänne mä en välttämättä halunnut tulla, vai halusinko? Koska mä en tiedä, missä mä nyt oon. Otinko mä jonkun väärän mutkan nyt tässä vai? Rainbow Creek. Mut mä menen takas. Ja mä vilkasen niitä kylttejä uudestaan, koska nimittäin tänne mä en tullut viimeksi. Ja mä luulin, että nyt mulla olisi suunta sinne tosiaan sinne Pirate Minesiin. Voi olla, että tässä nyt on joku extra steppi, minkä mä oon nyt niinkö missannut, ihan mahdollista. Pirate Factory. Tänne on Pirate Mines. Jos on tänne päin. Okei, mä olin menossa jo... Joo, tonne mä en pääse vielä. Tuo on se niinkö tavallaan se lopullinen kohde tässä meidän kolmannen maskin metsästyksessä ja mä tipuin veteen. Joo, sinne meidän pitää mennä sit niinkö tämän paikan jälkeen tai jotain. Mutta joo, tänne. Tää kamera on aivan paska. Tänne meidän täytyy mennä. Ja tää tulee taas piraatit meitä kiusaamaan, mutta me ollaankin aivan äärettömän vahvoja, niin se ei haittaa. Echoing Caves ei oo se, minne me mennään, koska sinne me ei päästä vielä laisinkaan. Vaan meidän
matkakohde olisi Pirate Mines. Matkakohde Pirate Mines, ja ongelma meillä on tässä nyt se, että kuten kohta näette, niin täällä minne mä nyt menen, Pirate Mines, niin tässä mä varoin, että mä en aktivoi sitä kutskeneä. Tässä on tuolla, näette, tommosen kaivoskärryn. Vähän pilkottaa tuolta. Mä en halua mennä tästä eteenpäin, koska pian se aktivoi sen kutskeneen, joka on se ongelmallinen asia tässä. Nimittäin, kun mä hyppään, se olisi tarkoitus olla tämmönen perinteinen level transition homma, mitä tässä pelissä on paljon. Mutta mikä tässä portissa on vikana, mikä me viime streamin lopussakin niin kuin huomattiin, on, että kun me hypätään tohon kärryyn, niin se tykkää siihen jumittaa ja kaatua. Niin mepä tähän sillä tavalla, että me tallennetaan tämä tähän. Mä en tiedä, pitäisikö, mä en ole emulaattorilla tehnyt näitä save stateja. Mä en tiedä, voiko PCX2 tehdä niin. Todennäköisesti voi, mutta mä en nyt tähän hätään osaa. Joten me tehdään silleen, että mä nyt ensimmäisen kerran kokeillaan vaan tälleen mennä siihen ihan muuten vaan. Ja jos se toimii, niin superhyvä. Jos se ei toimi, niin sit me aletaan rääkkäähän emulaattorin asetuksia. Mutta mennään nyt ja katsotaan lähteekö tää kärry tästä mihinkään. Kärryhän lähtee! Tätä se ei tehnyt viimeksi. Se jäi tohon kärryyn istuhan. Ja se ei mennyt mihinkään viimeksi. Mutta me ei olla vielä kuivilla. Tässä on mahdollista, että tämä peli alkaa lakaahan aivan hirviästi ja se ei päästä meitä tästä eteenpäin, vaan se hyppää takas tonne kärryyn ja lähtee niinku takaisinpäin. Mut katsotaan mitä tapahtuu. Itse asiassa mä en halua tallentaa tähän. Mä en tiedä tallensiks mä. Mä en tainnut tallentaa, okei. Nyt jos tää Rayman hyppää tästä kärrystä pois ja kävelee ihan kiltisti tästä eteenpäin, eikä aivoaneurysmä tule ja se ei mene takas kärryyn, me ollaan kuivilla. Me päästiin tosta eteenpäin. Jostain syystä me ei tarvinnut tehdä yhtään mitään. Okei. Se on ilmeisesti... Onkohan se nyt sitten sillä tavalla, että... Tossa on joku RNG-homma vaan, että joskus se peli päästää tosta eteenpäin ja joskus ei. Sure thing. Jos me täällä nyt tämä päästään eteenpäin, niin sittenhän tässä ei ole mitään ongelmaa. Tuolla on lumi. Joo. Herran negatiivinen. Mä en oo negatiivinen, mä oon vaan realistinen. Ootko siis ikinä koskaan pelon tästä eteenpäin tätä peliä? Oon kyllä, silloin mut siitä on tosi kauan. Nyt tämä ei halunnut pitää ihan loppuasti kiinni. siitä on... Mä oon pelannut tän pelin viimeksi tähän Nyt... What is going on? Se ei halua oikein kunnolla... Tarttuu tohon siis. Käyttäänkö mä nyt oikeet reittiä tässä? Mä oon mennyt tän viimeksi tästä kohdasta eteenpäin joskus silloin aivan superpienenä. Koska mä oon myöhemmällä iällä. Ei, tuohon lumiin ei oo selvästi tarkoitus hypätä tästä. Mulla on nyt sen verran HP:ta, että mä kuolen lopullisesti seuraavaan. Selvä. Ei takaisin! Se kutskene on se triggeri on tossa. No jos tämä nyt tähän lagaa, niin harmittaa. Saakeliko tuo triggeri tuohon takaisin jo tossa aivan perhana tossa takana. En tallenna mitään, koska jostain nyt leipoo tähän jostain syystä, niin... Eipähän olla ainakaan niin jumissa. No niin, Rayman hyppää nätisti takaisin. Okei, okay, it works, it funkar. Me mennään takas. No niin, jos se tähän nyt leipoo, niin mä nauran taas. Nää on jotenkin rakennettu nää pelin kutskenet tällä, tai nää siirtymät jotenkin vähän bugisesti, että pitääkö se Raymani olla tavallaan jotenkin oikeassa kohdassa, että sit se alkaa lataamaan peliä tai jotain. Mä en hankala yrittää tämän pelin näitä ihmeellisiä aivoituksia tulkita, mutta eipä meidän tarvi, jos tää nyt sitten niinku toimii. It funkar. No eikö se nyt on meille niin sinne päin ainakin? En mä osaa ruotsia hirveän hyvin, joten jos se nyt ei niin jostain syystä näy. Miksi tuo lumi on tossa? Nyt mä en triggeröi mitään kuskena ja... Siis voinko mä päästä tosta? Tää on niin jotenkin äärimmäisen pöhköä. Mä nyt koitan ja...
jos minä kuolen tähän, niin it is what it is, mutta en mä kuole, koska mä oon aivan superhyvä pelaamaan pelejä. Niin, ei oo, mitä, oho, hello. Ja kyllähän me enää täältä saadaan ilman, että tähän kuolee. Joo, mulla oli tota, jos tää peli ei olisi toiminut niinkö tästä eteenpäin, että ei olisi ollut vaan mitään keinoa, millä tätä olisi jatkaa, niin sit me oltais ehkä, oi! Tässä oli vaan 15 lumia. Sure. Jos tätä peliä ei olisi voinut jatkaa tästä eteenpäin, niin me oltais varmaan tuli skipattu suoraan Rayman 3 tai jotain. Nyt itse asiassa tulee kohta pelistä, jota mä silloin pienenä kun mä pelasin, niin mä rakastin tätä yli kaiken, mutta nyt kun mä pelasin tämän sen Great Escape-version, eli kaikki muut versiot, mitä tästä on paitsi tämän Blackberry 2, niin mä vihasin tätä kohtaa yli kaiken, kun mä tämän pelasin Nintendo DS:llä. Tää oli aivan hirvittävää paskaa. Joten, katsotaan, onko tää jotain siltä väliltä tässä. Nyt tällä kertaa. Onko sä hukannut kaikki sun lapset? Voihan. Holy shit! Lapset, they yearn for the mines. Ei, Globox jäi uudestaan kiinni. Oi, helvetin töhö. Toinen kerta jo tässä pelissä. Jaa, nyt Globox on siellä asti. Lastensuojeluilmoitus. No nyt kyllä ois jo sossut soittelee. Tämä kyllä nyt on kyllä... Uglette vai Poglette vai mikä se olikaan, niin ei oo aivan niinku... En tiedä kuinka sopiko äidiksi. Mutta tämä nyt kun mä tätä laivaa saadaan ohjata, niin tää oli mun mielestä pienenä aivan törkeä siistii. Mutta... Kun mä tätä pelasin nyt sit niinku tosiaan sitä ihme bugista paskaversiota, niin tän ohjaaminen oli aivan oksettava ja tän hitboxi on ihan perseestä, kun tää kolisee ja kilisee ja rämisee kaikkiin mahdollisiin nurkkiin. Nyt sieltä kaikki pikku baby globoksit. Jännä, että ne niinkö... Tolla tavalla ne kumminkin juoksee vaan tolleen tättä räämon alukseen, kun mä menen ohi. Eiks just toi Uglette sanonut, että ne on jossain häkeissä tai jotain? Ei tarvi miettiä sitä liikaa. Onks mä kun tykki? On. Mä pitää paskoa niinkö. Mä pääsen tästä... Rytisee, rämisee. Ui. Tuon nimi on varmaan suomeksi Rumeliini. No Uglette kyllä, se ehkä sopis. Koska... Tässä on tosi hankala arvioida tätä syvyyttä, et kuinka iso tää mun laiva on ja mill... No niin kuten näette, niin tässä kolisee aika nätisti noin tota... Seiniin! Oi. Noniin, West Mine. Elikkä mikä? Meillä on niinku South ja West. Eli North ja tota East. Etkö juhannuskala aakis? Niin no joo, aina kun mäkin menen juhannuksena kalaa, niin mä kerään mun veneen täyteen lapsia ja tuota kolisee, niin kolisee ja kilisee rantakivikkoon, niin ai persee suti. Joo, perusjuhannus. Täällä on joku mine. Onks tää nyt sit se North Mine tai... Joo, okei. Okay. tuota ei saa klipata. Jos tuo klippaa, niin... En soita kyllä poliisille, koska ne hakee mut, eikä ketään muuta tässä tilanteessa. Ei saa klippaa. On laitonta. Siitä tota... Ja mä luulen, että tää näyttäis ihan hyvältä, että tää menis ykkösellä tällä kertaa. Mä en ymmärrä taas, että miten se... Mulla on fiilis, että siinä... fucking Nintendo DS-versiossa... Tällä laivalla oli jotenkin vähemmän HP:tä tai jotenkin tän ohjaaminen oli vielä hirvittävämpää tai jotain along the lines. Mods ban this guy. Joo, ei oli kyllä tuli sanottua vähän tyhmästi. Tässä on vissiin kaksi reittiä, mitä voidaan mennä. Ja mä oletan, että me nyt mennään niinku... Hetkinen, oliks se nyt niinku East vai West? Mikä mulla on nyt keräämättä? Nyt meni niinku pullat ja... East! Okei, hyvä. Pullat ja muunkin sekaisin, mutta ei mä mennyt. Nyt meillä on kaikki vissiin... Montako lasta näitä nyt oli? Tulis tuossa yhdellä kertaa joku parisenkymmentä. Onko näillä joku vajaa 100 muksua sitten? Siinä on oltu kyllä kiireisiä. Eikö niin täällä pitää pyörähtää ympäri?
No joo, nyt kolisee! Taittuu! Ei muuta kuin eurojysäjytäät soimaan nyt niinkö. Ollaan heti semmoista kuskia. Heti kun mä perjantai-iltana liikenne ympyrässä 10 kertaa ympäri. No niin, ja olisiko tuo kahden pylvään välissä reitti, mistä mä tulin? Onko tämä voisiko olla mahdollisuus, niin tässä kentässä ei vietettäis niinku 10,000 vuotta. Ai, ja nyt kolisi kyllä niin näkymättömiin objekteihin, että ei voinut niinku välttää. Ei voi mitään. No niin, tultiinko me täältä? Eikö tässä... No mihin helvettiin me nyt törmäs? Joo, Southmine, täältähän me tultiin. Siitä ali. Ja sitten ollaankin aivan kohta kotona. Ugle, ette ehtinyt kissaa sanoa, kun kaikki lapsokaiset... Toki mä voisin ehkä viedä nää niinku sosiaaliviranomaisille suoraan. Sori Ugle, että mä niinku Ei sitten. Nyt on kyllä turvattomassa paikassa toi yksi tuolla. Tipahtua alas. No niin, ja siinä on nätissä kasassa vaan. Se ei edes hypännyt tuolle laudella. Ihan, eikö se hypännyt niinkö... Tosta mä haluun tehdä tosta editin, missä se vaan niinkö hyppää alas. Se ei osu tohon laiturille. No niin. Tietää mikä on tuon lempilapsi. Kato rumeeli, niitä sä tulee nää loput. Tää on vähän niinku tämmönen 101 dalmatialaista moment. Oho! Perhana, siellä oli... Onko se kolmas maski sitten? Mikä tuo? Ei varmasti oo. Ei kun niin, se on sademaski. Tässä pitää olla eri maskeja. On sademaskeja ja sitten on polokukselle maskeja ja... Mitä muita maskeja me keksitään vielä? Reimannin maailma iskee koronan ja sitten on kasvomaskeja ja... Thanks, Uglet. See you soon. Ei, Globoxille ei saa kertoa, että oltiin vähän se muikkelinkaa tuossa. Se halas yhtä niistä ignoras loput. No niinpä, sitä mäkin vähän katsoin, että nyt oli vähän niinku herättää vähän vielä lisää huolta, että eiköhän nuo kannattais huostaa ottaa nuo lapset. On vähän tommoista sus-meininkiä. Tuo Ugleten lastenhoito. Muutenkin niinku Globox vaikuttaa isänä olevan vähän niinku... Se on koko ajan vankilassa! Ei perskutaa rallaa! Kyllä Uglete ja Globoxin lapset ansaitsis saakeli parempaa. Noniin, pelataanko me bonuskenttä? Noniin, chatti päättää. Ensimmäinen vastaus kertoo, että pelataanko me tää perkeleen bonuskenttä vai ei. Antakaa tulla. Joku nyt heittää sieltä. Totta kai, kysymysmerkki. Piti vastata... Ei kysymyksellä pitänyt vastata, mutta se oli silti niinkö myöntävä, joten kyllä me mennään tähän. Nyt mun pitää olla vielä enemmän valmiina, mitä mä olin viimeksi tähän. Viimeksi tää oli niinkö niin lähellä. Joku muu kuin mä. No. Sieltä tuli ensimmäinen vastaus, niinkö en mä... Mä halusin vaan vastauksen. No niin. Nyt. Tää on meidän. This is ours. Aina menoks. Mutta tää minipeli on niin sakeli perseestä, että ei tää muohjaa lähtee karkuun. Mä en tiedä, tässä pitäisi olla semmonen helvetin turbo-ohjaa, että olisi oikeesti niinku mahdollista tehdä hyvin. Hei! Globoxin poikana, miksi sä lopetit? Ei tässä tuu nyt yhtään mitään. Miksi tuossa mittarissa on mitään järkeä? Mä painan aivan yhtä samalla tahilla tätä, mutta se ei mene niinku mihinkään. Nyt perkkule paska. Mene. Odotukset mulla ei oo korkeet, että saisi tästä mitään muuta kuin taas pahan mielen, mutta... Yrittänyttä ei laiteta! Mutta tajusin, että mulla toi Twitch-chat jo aivan perseellään, se on tollaan niinkö... Mun pitää vähän niinkö vissiin skaalaa pienemmäksi, mä hoidan tän Heti kun mä oon tästä pahoittanut mielen, niin ei saatana, haista paska!
Remember nothing. Tulis ite fucking juoksemaan tämä, eikä mikään pistä taas tää penskaa töihin tonne juoksemaan. Ei jumaleissa. Juon joka kerta, kun syytät lasta siitä, et se ei pärjää jollekin robotille juoksukisas. Ei muuta kuin juomaa. Mä vähän skaalaan tuota chattia, Twitch-chattia tossa ruudussa vähän alaspäin. Se näyttää niinku peittävän mun naamaa sille ihan snadisti. Onkohan tää tarpeeksi? Ja nyt mä vedän sitä alemmas. Se ei ole aivan tarpeeksi. Hetki, pieni pesu sieni. Nyt se on ehkä... No, mulla mun niinkö... Tota... Ei järki kestä, jos se vähän tolleen niinkö on... Ihan vähän liian... Okei, nyt se on ehkä hyvä. Ei perseesuti. Tuolta nyt mä en niinkö kestä. Se on ehkä hyvä, mut on se hyvä. On se nyt tarpeeksi hyvä. Mä en ala nyt pilkkua hilaamaan tuo enempää. Joo, tolennethan vaikka peli. Voi. Joo, ei Globo, tämä Globox Uglette ja niiden lapset kuvio on vähän tuota... Vaikuttaa vähän surulliselta. Miettikää millainen... Niinkö, millaista on kasvaa tommosessa perheessä, jos on saakeli 100 lasta. Ja et sä niinkö ikinä saa... The children all dream of one day being like you. Onnea matkaa. Ei ne kaikki voi olla him. Ei se toimi, niitä on 100. Mutta... Joo, no niin, nyt mä pääsen sinne, minne mä niinkö menin tossa vähän aikaa sitten, joo. No niin. Mulla on HP kyllä sen verran matala, että mä haluaisin niinkö, tota... Joo, mä haluaisin HP vähän hiilata, niin tota... Joo, Echoing Cavesin pitää mennä. Niin se, että tota, jos on just joku 100 lasta, niin se, että miten voi saada tarpeeksi niinkö huomiota, että susta tota, kasvaa ikinä järkevä kansalainen. Hei, et vittis käydä Lestadiota ja heittää rekanalle. Ei siis, se on ero, että onko 10 vai onko 10-kertainen määrä lapsia. Siis niinkö, jos mä puhun niinku oikeesti tommosesta, että sen äiti ei varmaan muista, että osaa niistä olemassa. Siis puhun edelleen Globoxin lapsista, enkä puhu Lestadiolaisista, ei. Globoxin lapsista on kyse. Mä haluun itseasiassa, mä tallennan ja mä kyssaan, koska mä haluun HP täyteen. Jos mä oletan, että se toimii niin, että mä niinku vaan tota, teen tälleen, oho! Ja sitten hukutaan. Et voi enää pelaa tätä Miika. Ei tuota voi ymmärtää väärin. Tuo on niin selvästi selitetty kuin olla ja voi. Minä puhun Globoxin lapsista ja Globoxin lapsilla tulee olemaan tosi vaikeeta, että tota... Kun niitä on niin paljon ja niiden kukaan, kaikki ei saa tarpeeksi huomioon. On siellä Ugletella vissiin yks semmonen joku lempilapsi, mitä se halailee koko ajan. Niin siitä kyllä kasvaa semmonen ihme main character. Näistä kaikista muista tulee semmosia katkeria. Tota, oireilee varmasti tota varsinkin... myöhemmässä nuoruudessa huomattavasti, en epäile yhtään. Ja niin, vieläkö niillä ei ole isääkään paikalla ikinä? Isäkin on aina jossain helvetin vankilassa. Niin se, että se ei kuulosta hyvältä tulevaisuudelta Globoxin lapsille. Joo, nyt me ollaan siis Echoing Caves. Hetkinen! Niin oli tänne, minne mun piti mennä. Eiku niit, se oli se toinen generator. Juu. Niin totta. Mä sain sen sademaskin nyt tota niiltä Globoxin penikoilta. Niin nyt mä pääsen tota sinne Echoing Cavesiin, kun siinä oli semmonen ihme laaserovi eessä, jota ei pysty niinkö tota ilman sadettamista ei pysty saamaan pois. Vertin saa tota yhtä lumitusta. Sain mä kaikki lumi nyt tuota. Juu, okei. Haluaisin vaan ton kerran tuota. Joo, elikkä Echoing Caves, se on täällä. Siinä oli semmonen ihme laser ovi eessä. Ja tämmönen täällä. Sori, mulla on kursori tuolla tiellä. Kamera on taas et niin vihujen puolella. Aivan paskaa perseestä. En haluaisi ottaa ihan jumalattomasti turpaa, kun mä haluaisin... Kun näistä nääkään... Joo, siellä on punainen lumi, koska näähän roppaa tota... Älä lyö, äläkä ammu. No niin, joo, se meni sit siinä. Koska nuo droppaa punaisia lumeja, kun vähän kuolee, niin se, että halusin vaan kerännystä vähän HP:tä. Toimittaja paikalla. Toimittaja ei nähnyt yhtään mitään, tai varsinkaan kuullu. Se ei niinkö, tota...
runatko tätä huonetta nyt loopilla? Ei, sä en runoa yhtään mitään loopilla, koska nimittäin me päästiin läpi siitä kaivoskärrystä. Me olemme nyt päästiin virallisesti siitä eteenpäin, ja tää peli jostain syystä vaan päätti, että noni, kyllä sun nyt pitää päästä tästä läpi, ei tässä on mitään järkeä. Ne kaivoskärrystä päästiin eteenpäin, ja mä tulin siihen tulokseen, että peli vaan niinku päättää, milloin sit pääsee, milloin ei. Noniin, mulla on nyt vissiin niinku sadetanssimahdollisuudet. Taas tää mun pääsisäinen ääni tulee kertomaan, että miten asioita tehdään. Tää on Raymanin pääsisäistä siis monologia. Tai dialogia. Koska puhetta kumminkin. Tuo Raymanin niinku Raymanin pääsisäinen ääni. Eli nyt me voidaan tehdä sadetanssi jotenkin. Mä en kuunnellut mun pääsisäistä ääntä yhtään. Se oli vaan ympyrä. Kokeile kaikkia nappeja ja joku niistä toimii. Se oli loistava suoritus. Se oli Minecraft oli lakossa. Niin, se... Totta! Tänään eletään torstaita 1.2. joten... Se oli julkinen kulkuväline ja se oli lakossa. Paitsi että nyt se ei ollut lakossa, vaan se oli lakossa silloin viime viikolla. Sillä oli joku oma lakko niin kuin etukäteen. Sillä oli joku omat lakkoaikataulut vissiin. Mutta joo, nyt se toimi ja meidän ei tarvitse enää ikinä siitä mennä, joten mä oon enempi positiivinen tästä niin kuin, ei ole enää suuria esteitä meidän edessä, mitä tulee niin kuin, sanotaan odottamattomiin pelin performanssiongelmiin. Tai mistä mä tiedän, mä en oo tästä eteenpäin tätä peliä tosiaan niin kuin, pelannut maailman aikoihin, joten tässä voi tulla vähän vaikka ja mitä ihmeellistä ai ja odottamatonta. Sitten taas jostain syystä meitä ammutaan. Tai no se on kyllä selvää, miksi meitä ammutaan, mutta... Ai, nyt meni. Nyt tämä kusi tää homma. Onneksi vesi resettaa, että ei niinku aivan olla super pulas. Nyt trollasin. Sitähän mä parhaiten. Hetkinen. Mä trollaan niinku ihan oikeesti. Ei oo niinku vitsi. Tsekakkaa tää trollaus. Paitsi että eikö tää ookka trollaa. Se ei päästänyt mua eteenpäin. Okei, noni, joo. Mä hyppään tästä tonne taatepäin niinku, että... Eikö, mä pystyykö tästä? Ei, sitä ei voi mennä! Okei, elikkä mä en trollannukaan. Mä luulin, että mä niinku menin ihan päinvastaiseen suuntaan, kun mihin tää peli... Noni, nyt päästä mut peli tästä eteenpäin. Loistavaa. Ah, on kyllä lähellä tuo vedenpinta tuossa. Ei ahista nimittäin ollenkaan. Mutta ei se haittaa. Mihin tää mentää? Siinä on uusi checkpointtikin jopa. Oi, mä haluun lumin. Nyt ollaan sitten greede. Ai! Ets. Ja sitten vauhtia liikkuu. Ei mitään. Helppoa kuin heinän teko. Paitsi että heinän teko on aika vaikeeta oikeastaan, joten tuo oli huono heitto. 1/8. Tämähän on taas isompi kenttä, kun se äskeisessä oli 15 lumia vaan ja yksi familiar spirit. Tuolla on kuin punainen lumi tuolla toisella suunnalla, mutta mua ei nyt se kiinnosta, vaan... tää on lämmin vastaanotto vastasi. Terve teille. Mulla on fiilis, että vesi ei nouse tämän enempää. Surkea puolustusmekanismi. Upottaa ja pommittaa koko putiikki, kun joku murtautuu sisään. Se on kyllä vähän kyseenalainen. Kyseenalainen keino rakentaa jotain hälytyssysteemiä. Onpa vähän pöhkön näköinen valosprite tuolla. Ja sieltä. Joo, ei se, jos johkaa, niin ei kannata Rayman maailman mitä nämä nyt sitten on, jotain turvajärjestelmäfirmaa ei kannata palkata tekemään omaan taloon mitään hälytysjärjestelmiä, koska nimittäin rosvo tulee, niin talossa käynnistyvä vesivahinko itse tuohon nappi. Huono ajatus. Oh jee. Yeah. Tämähän nyt meille aukesi koko saakelin maailma, kun me päästiin läpi siitä Minecraft-kohdasta. Okei. Okay. Hyvä perse.
päästiin sitä Minecraft-kohdasta läpi, niin tässähän ei ole niin mitään huolenaihetta, etteikö päästäisi peliä eteenpäin. Ellei jostain syystä on aivan superpaska pelaa. Se on tietysti ei ole ikinä niinkä pois luettu juttu. Mä vähän harmittaa, että se on aika heikko se apilio tässä tuolta, kun pystyt charkea ihan mun nyrkkiä. Koska nimittäin, kun mä en pysty hyppiä ladatessa, niin mä en pysty niinku väistellä kunnolla. Niin mun parempi keino on vaan painaa neliötä ja ampua helvetisti. Älä esineellistä robotteja. Niin. Onko robotitkin ovat ihmisiä? Robottien oikeudet. Robottipiraattien oikeudet. Ollaan kaikille kittejä. Eipä nyt niinkö, ei tehdä mitään kielikuvia nyt mihinkään yhtään mihinkään poliittisesti viittaa, vaan mä en lähde semmoseen. Joku tulee vielä koloamaan jotkut striimit läpi joskus, kun mä haen presidentiksi vuonna 2065. Niin sit löydetään joku Rayman striimi vuonna 2024, kun Miika puhu roboteista pahaa seksuaalisesti. Se juna on jo mennyt. Niin no toisaalta joo, mulla on joku 1000 video YouTubessa, mistä voi kaivaa varmaan niinkö. Toki lasketaanko YouTubella rattuja videota, kun on ollut niinkö joku alta 18. Jos mietitte, että tämän hetken jossain pressavaaleissa, niin jos tämä pressavaalit pitää meidän päässä niinkö kuvitella, että nämä olisi tyyliin just vuonna 2065, niin olisiko känselöitävissä, jos presidentti on alta 18-vuotiaana tehnyt jotain pöljiä YouTube-videoita? Onko se poliittisen uran loppu? Sitä voitte omassa päässänne miettiä. Jos se on, niin joo, mun ei tarvitse hakea varmaan välttämättä presidentiksi. Uras juuttuu niin kuin se kaivoskärry. Jep. Siihen vaan hyppää ja sitä tuijottaa tyhjyyteen, kun tajuaa, ettei mitään pysty tekemään, kun tuli kiroiltua vähän liikaa Ratchet & Clank Sizemetterissä ja pelatessa, kun se peli oli niin peräisestä. Ai ai, oi oi! Nyt tuli ambush ja Rayman kahtoo aivan väärään suuntaan. No mutta, mitä sitten? Mä aktivoin ton miks tässä muuten on luumu? Pääsenkö mä tuolla johonkin jännään erikoisen paikkaan? Pitääks sun viesti tonne ylös? Komma hier, mennään tänne näin. Jos se pitää siis tänne viemään, okei. Mä heitän sen sun päähän! Aika brutaali kohtalo kyllä, mutta minkäs teet? Itepähän oot tommonen piraatti. Onko piraatitkin ihmisiä? Pitääkö mä nyt niinku olla pahoillani, että tuo nyt tossa on luumu päässänsä loppuelämän? Ehkä mä luotan siihen, että se ei oo aivan täys imbesilliä. Se onnistuu joskus irrottamaan sen luumun päästänsä. Ja sit se voi jatkaa se elämää. Ja se elämä on, se seisoskelee tossa vartioi köysi pikkaita. Sillä on kyllä pistetty paskavuori. Se on kun kesätyöntekijä harjoittelija. Toki en mä tiedä, onko näillä millään piraateilla minkä aivan mahtavat minkä duunivuorot. Piraatitkin ovat ihmisiä. Kaksi kytkintä on aktivoitu. Ja puuttuu vielä kaksi. Mä kävin tonne äsken. Ei, joo, varmaan, ehkä, ei. Mä menin tonne äsken. Niin me mennään sitten. Teiks mä tyhmästi, kun mä tulin alas tuolta? Tuo ohjusheepo on kyllä taloudellinen rasite, kun 2% akkuraisuja ampuu ohjuksia kuin vettä vaan. No se on kyllä totta, että se ei aivan, mä niinku mietin jotain just piraattia, jotain tämmöstä ammustehdasta, niin voi olla, että siellä kirotaan aika paljon, että niin kuin miten tällä määrällä tulivoimaa ei saada mitään tehtyä? Et herran pieksu, me tehdään niinku saakeli suurvallan verran tässä kuteja ja ei niinku yhtä saamari tommosta tonttua saada hengiltä. Ohjusten idea on se, että ne osuu tarkasti kohteeseen. Niinku niin se
sitä luulisi joo, mut nuo on tommosia niinkö... Niin. Toki noiden tuo... Nyt on vähän pöljänäkönen. Nyt niinku tossa on ovi. Miks on oven edessä on joku hemmetin takka? Käyttääks toi väärää tekstuuria? Miks tossa on niinkö... Onko ne päättänyt vaan, että ne on sulkenut tonne joku tarmoja ollut? Tarmo, ne ei tarvitse kyllä tulla tosta pois. Tehän tohon takka eteen. Jaa. Ei voida koskaan tietää, miksi lattia palaa. Se ei lattia, ei, no okei, okay, no se on se vähän tietysti kyseenalaista laittaa, sytyttää siis niinku puulattialle tommonen niinku takka tuli. On se tietysti vähän niinku ehkä hupsua. Nää voidaan tulla ehkä siihen tulokseen, että on se sitten ohjuksilla ampuminen tai takan rakentaminen, niin nämä ei oo kaikista välkympiä kavereita ihmiskunnan tai robottikunnan historiassa nämä piraatit. Voidaan ehkä olla siitä samaa mieltä, että nää niinkö ei oo kaikista järjenjättiä sinne. Joku töhön muurattu vessa. Niin ehkä. Äijä istuu siellä paskalla ja pirattu sille, että ei tiettekö mikä tohon olisi tosi hyvä. Rakennetaan tohon takkaa. Ja sit niinkö sinne niinkö on jäänyt ikuiselle paskalle joku. Tosi epäoikeinen. Ai ai. Nää on kyllä semmosia saamari bullet spongeja. Ja mähän voin, siis tää on ihan pöhköä. Mä voin tässäkin niinku vaan seisoo paikallani ja roiskiin menehänkö. Mä tuhoan samalla omalla panoksella nuo saamari ohjukset. Joo ja kyllä nuo jossain niinku saamari. No, niinku kattokaa tätä. Älkää tätä kattokaa. Eikö Jaanu ampuu tolleen sivuttainkin? Paitsi et silläkään ei tunnu olla mitään merkitystä. Ne menee yhtä lailla niinku... Nuo on jostain Walmartista ostettuja ohjuksia kyllä, kun ei niillä niinku... Mä tuhoan ilman, niin ne vaan niinku katoaa niinku pölynä. Missä ei varmaan aivan hurjasti tulivoimaa sit loppujen lopuksi oo. Any Kytkins? Ah! Menikin sanomaan. Hissi! Vielä yksi kytkin, niin päästään johonkin. Varmaan sinne generaattorin luo. Ahaa. Joo. Kai me sit niinku hypätään tähän ja ihmetellään. Tää menee ylös. Ehkä me päästään vaan hyppähän sit tänne. Ne sivuttaiset ohjukset on ainut, joka osuu ja se nostaa pysätin 0-2. Joo, ei oo kyllä. Ahaa, no niin, siellä on taas. Tuo kyllä... Tuo on vähän, joo, noin on vähän surullisia noin ohjukset kyllä. Sekin, että jos se osuu tommosen ohjuksen, niin se tekee niinkä pientä pintanarmoa. Olepa nyt pois. Mulla ei kuule oikeesti, kun kajareista oli aikakatkaisu. Mulla on vähän pöljät nuo. Pöljät kaiuttimet, koska niissä on tommonen ihme aikakatkaisuhomma, että tietyn ajan jälkeen niistä on menee niinkö virta pois, mitä ei käynyt sitä uudesta kummallista. Nappi painettu, mitä tekee? Kello käy, mihin pitää mennä, en mä tiedä. Mut se ei sillä väliä. Ihuu, koska meillä on kaikki kytkyet painettu. Ja sehän tarkoittaa sitä, että me päästään tonne. Kyllä. Ja täällä on mitä? Reiman. Mä oon siihen hyppiä seinään vasta ja sit mulla on taas jumissa, ei sentään. God bless. Haluan tallentaa pelin, kiitos. Ja missäs me sitten ollaan? Nimittäin mulla ei oo mitään käsitystä. Aa, tuolla on tuommonen tykkitynnyri. Get fucked. Onks tää oikeesti nopeampaa, mutta tehän näin? Tää on huomattavasti nopeampaa, niinkö tää on aivan... Tuossa on mitään järkeä olla ladattavaa. Ai, sekä oli niinkö tuulettamisen arvoinen tappo. Siistiä. Tuolla ladatulla panoksella ei oo niinku oikeesti mitään virkaa. Aivan yhtä tyhjän kanssa. Kyppäänpä. Ai! Onks täällä jotain? Aa, kello käy. Mutta eipä sillä ole väliä, koska on punaisia lumeja. Se on yhtä. Aa! Mitä täällä on? Secrets. Ja vähän mietin, että... Aa!
Tänne mun vissi piti mennä, joten sitten me mennään tänne vielä. Me mennään hakemaan se keltainen lumi ainakin täältä. Mä vähän pohdiskelin tosiaan, että olisi hauska jossain koti pelaa jotain niinkö... Mä mietin, että joku Banjo-Kazooie tai joku tämmönen vastaava about saman ajan platformeri, jota voisi pelata ihan vaan siinä mielessä, että sais niinkö... Tai silleen justiinsa, että se on saman näköistä ja saman tuntusta peliä, mutta mulla ei ole minkäänlaista niinkö henkilökohtaista sidettä, mitään nostalgia-arvoa sitä peliä kohtaan. Se, että se on semmonen... Jaha, täällä taas menee tommonen, kuolepa pois. Hei. No ei tää Reimanninkä sihti, mikä aivan uskomattoman hyvä on. Ah, tuo ampuu tommosia pommeja, no sä oot vielä turhempi. Vau. Wow. Niin vois pelaa just jotain Banjo-Kazooie tai jotain vastaavaa ihan vaan testiksi, että tuntuuko se peli yhtä hyvältä, mitä tämmönen tuntuu. Ja niin kuin näyttääkö se yhtä hyvältä ilman tämmöstä tosiaan nostalgiaa, kuole pois. Haista paska. No, mut tossa on, tos silleen, kun tossa on tämmönen hitscanni, niin ratkaisu on mennä seinän taakse piiloon, kun tuo ampuu ja tulla takaisin ja... Tää on tämmönen kaverisuutteri. Eikö... Jaa, ne on noita samoja vihollisia, mitkä ampuu vuorotellen tommosta sädettä ja tommosta tykkihommaa. Sure. Kerätäänpäs niin paljon keltaisia lumeja taas kuin mahdollista. Mitä? Tääkö ei tartu tosta kyläistä? Onpa äärimmäisen inconsistent ja... Siitä voi tarttua! Noni, hyvä. Ja mitä, ai, nyt kävi päähän katto. Kattoon pää. Pää kävi kattoon. Suomen kieli on yksi maailman vaikeimmista. Miksi sä tartut tohon reunaan? On se siistiä, jos joku asiat on koodattu eri tavalla, joten siinä ei ole tavallaan sit minkäänlaista järkeä. Luulisi, että voisi tarttua, mutta ei voi tarttua. Täällä on vielä lumea ja vaikka kuinka. Kiitos. Ahaa, nyt tulee jotain. Ah, täällä on tämmönen, tämä generaattori. No ei muuta kuin annetaan laulaa. Tuo, mua ei kiinnosta tuo ja paskaka, koska mulla on niin kova DPS, että mä vaan niinku sulatan tuon generaattori. Joo, haista sinä persä. Anna mun olla. Mikä tää fightti on? Aivan niinku... Joo, ne pois. Aivan niinku... Turhaa. Okei, nyt tosta meni noin kaikki laaserit pois tuosta. Sieltä... Se olisi joku tehdas tai jotain. Noniin, terve! Star Wars Spawning N. On kyllä joo. Mulla puuttuu vielä nopealla matikalla 12 lumia. Tää on sen verran iso paikka kyllä, että mä en yhtään epäile, ettenkö mä olisi jostakin missannut lumeja. Se, et mistä, niin mä en oikein tiedä, mistä mä lähden etsimään. Big physique tolla kuninkaalla. Joo, on kyllä niinkö treenattu teensi kroppa. Täällä on joku kolo. Vai onko tullut täältä? Kamera nyt kuule. Kolo! Sitten käytetään lumi. Tää kamera on kyllä niinkö... Voin kuvitella, että on yhdistävänä tekijänä vanhemmissa peleissä, että on aika paskaa, niin on tämä... mä menen tuonne. Niin voisin kuvistella, ja siihen ei voi tarttua. Luonnollisesti, miksi siihen voisi tarttua? Oispa kummallista, että tommosen reunaa voi tarttua. Ja se, että voisin kuvitella... Niin tossa on tommonen. Mitä mun tällä pitää tehdä? Ehkä mä otan sen mukaan. Jos sitä voi käyttää johonkaan, niin sit voi. Niin se, että näitä yhdistävänä tekijänä näissä vanhoispeleissä voi kyllä olla, että kamera käyttäytyy vähän kieljusti ja kökösti ja sen ohjaaminen on vähän hassua. Niin kuin tässäkin pelissä mä ohjaan tätä kameraa niinku L1 ja R1 nopeilla, kun moderneissa kolmannen persoonan peleissä kameraa ohjataan toisella tatilla. Mutta tässä toinen tatti ei tee paskaakaan, aivan yhtä tyhjän kanssa. Onko mä tämän kanssa niinku yhtään oikeassa paikassa? No nyt oli hienosti tehty. Silläpä ei tehdä sitä täällä mitään. Joo, no täällä sulla kultainen nyrkki. No hyvä, se on nyt sitten ottaa, kun täällä ei varmaan vihollisen vihollista enää. Ja kamera. Täällä jossain joku huutaa help.
ottaapa sitä nyrkkiä, jolla mä en tehdä nyt yhtään mitään. Missä joku huutaa helppoa? Onks tos siinä? Ja se oli kaikki. Jok ikinä. Mulla puuttuu 3 lumia. Onko tässä huoneessa enempää? Täällä ei oo enempää. Kai mitään. Mutta nyt mua vähän jää kyllä mietityttämään, että mihin mä käytän sitä tynnyriä, minkä mä löysin. Ei oo löytynyt mitään paikkaa. Ou! Mä oon missä tuota lumi? Okei, okay, sure. Mä en oikein tiedä, että mihin mä käytän sitä. Eikö hetkinen, niin tässä on tämmönen katto. Ei perseen suti, no joo, pääsen mä tälläkin takaisin. HP nyt vähän kärsii, mutta it is what it is. Ja mitä mä teen tuolla? Mä en löytänyt vielä paikkaa tuolle tynnyrille. En ole löytänyt mitään reikää, minkä pitää räjäyttää. Onks tuolla jotain? Pääs mä silleen lähelle, voin katsoa tuonne alas kameralla. Kyky. Siellä ei ole, siellä on vain legit niinku kolo. Pa kumma. Eikö siellä oikeesti ole mitään? Ei, okei. Okay. Kai siinä on vaan niinku kolo, johon tippuu, niin kuolee. Sure. Mulla puuttuu 2 lumia. Hetkinen, aika... What the fuck? Miks mä en hoksannut, tässä on tämmönen... No tuohan on ihan sitä varten, että mä voin kuljettaa sen tynnyrin tänne, eikö? Tuo platformi. Mutta miksi mä voisin mikä... Tää on pöhkö mulle tää pikku penkki. Onko tällä joku tarkoitus? En tiedä. Mutta miksi mä voisin kuljettaa sen tynnyrin tänne? Onks tää jotain, mihin mä voisin heittää? Mä nimittäin, mulla menee sormi suuhun. Mä en tiedä. Vai onko tuo... Tuo on hassu platformi toi. Penkeessä istutaan yleensä. Yleensä tai en tiedä, mä kuouttaa. Mut niin. Mäkin on tietysti kans kuullut, että se on asia, mitä penkillä tehdään. Mut joo, ei, en kuottaa, en kuottaa. Mä nyt, mulle jää harmittaa tää, että mitä täällä tehdään täällä, koska... Tai sit puuttuuks mulle joku ability. Toki mä oon sen verran pitkällä pelissä, että mä en tiedä... Mä yritän muistella niinku, kaipaa jotain tota syvältä muistin lokeroista, että... Onko tässä jotain abilityä, mikä voisi liittyä tähän sen Helsingin tynnyriin? Ei tää ei vie. Mitä mä täällä teen? Kun mä tästä menen, niin se niinkö tiputtaa sen. Jos mä heitän sen tästä, niin eihän se nyt mitään tee. No heitetään tuosta. Ei se varmaan... No skadam, ei tapahtunut mitään. Ylläri pylleri. No. Noob trap, pommi. No on kyllä... Niinkö mikään he... Mulla nyt loppuu mielikuvitus. Mä en keksi, mitä tuolla pitää tehdä tuolla tynnyrillä. Se nyt, mulla jää nyt varmasti 2 lumia kerää. Niin. En mä tiedä, ehkä mä otan sen mukaan ja menen vielä vähän pidemmällä ja katon, että onks jossain, mihin mä tän voi heittää. Mutta, jos se joo, niin sitten joo. Katsotaan nyt vielä jokainen reikä täällä. Pitääks mun johonkaan tää heittää? Ei kai. Ei näy. Koska mä en tämän kanssa mä en voi hypätä, niin se, että ei kun jaa. No sitten mä en tee täällä yhtään mitään. Oisko tää itseasiassa täällä, oisko tää ollut vaan, että tällä olisi halutessaan voinut heittää sitä isoa vihollista? Ja sit se olisi tehnyt vaan enemmän damagea. Oisko peräti olla vaan niin? No. Aa, mä en voi hypätä ton päälle, sure. Mä nyt menen ehkä sillä teorialla, että tolla pommilla ei tee yhtään mitään muuta kuin että se olisi voinut vaan käyttää semmosena extra damage sourcena, joten mä nyt on täällä taas tuhlannut ihan jumalattomasti aikaa. Mut ei se mitään. Tulipahan koitettua. Siinä on ovi, aukeeks se? Aukee. Mä nyt katon vielä, että onks mulla jäänyt tänne tai lumei keräämättä tuskinpa. 2 mulla nyt jäi varmaan sit johkain korpeen, koska täällä niitä nimittäin ei varmasti oo. No joo, voi hitsin pimpulat, ei päästy bonusleveliin, vyyhyy. Voi että kun moni harmittaa, kun mä en pääse häviähän sille saakeli robotille. Mini. Ime huiluupeli. No joo, mutta nyt me päästään
tehtaaseen Rani Plastille, jossa oottaa, en oo sun fani enää, on heitteri. Ei! Elää. Mulla on niin vähän faneja, että ei mulla varaa menettää ainuttakaan. Mutta, pitäis mun oottaa, onks nää toi hyvää sanottavaa. Heppa. Kiitos. Ovet tehtaaseen on auki! Okei, elikkä taas joku suo. Sen jälkeen on laava sanctuary. Okei. Mä en yhtään muista millaisia kenttiä tässä on eessä. Mistä lumipallo is now following. Kiitos paljon follauksesta. Mä tajusin, että tuo alertti on tuolla chatin alla. Mun pitää vähän säätää vielä noiden alerttikuvien kanssa. Tuon vähän pikkusen sillai skuffet ihan vähän, mutta it is what it is. Tämä nyt en ole säätähän. Ehkä sitten seuraavaksi streamiksi asiat on taas pikkusen sulavampia. Mutta pitäisikö tässä vaiheessa heittää pari, kun tässä on näitä ihme minipelejä. Täällä tämä maailman pisin kutskene tänne Liin paikkaan. Niin tässä on jotakin pikku minipelejä. Mullahan on familiaria vaikka kuinka. Mä en oo näitä mennyt vielä ainuttakaan. Nää on siis jotain tämmösiä minipelejä, jos on, mä en tiedä mitä näistä saa. Grab challenge, racing, mitä mulla on auki? Racing challenge, waterski. Onhan mulla täällä vähän vaikka mitä auki. Mulla puuttuu vielä muutama. No mut jos me nyt heitetään tästä joku, mä muistan, että ne oli pienenä ihan sika vaikeita, kun mä jotakin näitä koitin tyyliin tätä ja tätä. En mä varmaan muuta oo testannutkaan, mutta kokeillaan. Mä en tiedä, että mitä näistä saa, vai onks nää vaan niinkö samanlainen tai semmonen niinkö bonuskontenttia, for the sake of bonuskontenttia, että tässä niinkö ei oo mitään sen ihmeempiä revardeja. Voi hyvin olla, peli on sen verran vanha, että siinä olisikin jopa ehkä vähän järkeä, että se on vaan niinkö tämmöstä ekstra sisältöä. Noniin, let's go! Me ollaan tuolissa. Tässä niitä on aika. Voinko mä kiihyttää? Mä voin kiihyttää nojaamalla eteenpäin. Oh my, nyt. Se loppu siihen. Nyt voi tulla jollekin, nyt voi tulla sit niinku paha olo. Et jos tuntee tai tulee tämmöisestä tulee helposti huono olo, niin mä suosittelen, että lyökää silmät kiinni. Voi herran pieksu, tämä voi. Mä en tiedä, mun ei kannata varmaan hirveästi kiihytellä, koska mä en nimittäin saa muuten mistään selvää. Jesus, tää on aivan hirveetä. Sain epilepsiakohtauksen tästä. Tämä on nyt virallinen varoitus kaikille, että jos tulee paha olo, niin ei kannata kassua tätä näin. Mä en oo vastuussa kenenkään hyvinvoinnista. Tai pahoinvoinnista. Okei, tämä on aivan. Tämä kyllä, mä menen tämän kerran läpi ja se on sit siinä. Ja mä en muuten kiihytä en sitten niinku yhtään. Mä yritän päästä tämän vaan niinku läpi asti. Me mennään semmoista mummovautia, että me oikeesti saadaan niinku selvää siitä, mikä käännös. Kun tässä ei voi tietää, että mikä käännös on seuraavana. Tämähän on aivan tätä skeidaa. Kerran vielä. Jos tämä nyt niinku ei lähe, niin mä en käytä tähän koko loppustriimiä tämän saakeli typerän kohan menemiseen. Ei, se joka tämä kohan on suunnitellut, niin voisi kyllä niinkö hypätä kaivoon. Herran jumala, kortillinen mies, väistät vaan, niinpä. Mäkin tykkään aina, jos kulman takaa juoksee alle joku tosi tyhmä, niin mä tykkään, no kai niitä aina väistää. Mun mummo sai keuhkokuumeen tästä. Joo. Aamuja mummolles. Joo, me ei mennä kyllä enää ikinä, tuli aivan tätä paskaa. Kiitos, ei kiitos. Kokeillaan päästä toista, jos siinä tulisi vähän vähemmän huono olo. Jos olisi tämmönen mahdollista. No niin, ei muuta kuin takas vaan. Onneksi tässä on aivan hirviän pitkät nää latausajat. Tai tämmöset ihan typerät ylimääräiset kutskelet näiden minipelien välillä. Me mennään jump challenge. Pitää hyppiä. Jospa hyppiminen olisi vähän vähemmän
aha. Paras aika on 21 sekuntia. En kyllä muista ikinä tätä saadani tässä minkäänlaista aikaa. Pitääks nää kaikki kerätä? Ehkä. Pitääks mun päästä vaan huipulle? Mä en tiedä. Mä en tiedä mikä tässä, vai onks tässä vaan niinku, että oot helvetin hyvä, jos keräät kaikki ja pääset huipulle. No, se on kyllä aika lähellä varmaan. Ets. Ei kun niin näistä saa lisää max HP:ta. Jaa, no kyllähän näissä on sitten isoakin insentiiviä pelata näitä. Mä, no niin. Sittenhän, kyllähän minä sitten, en mä tiedä pelaako mä sitä perkule rollercoaster challengea, kun se on aivan tätä paskaa. Mutta tämmöset, jotka on niinku läpimentävissä, niin kyllä tässä on suurikin suurikin hyöty mennä nämä. Loteriski challenge. Tätä mä tuun vihaamaan, koska Waterski on tässä aivan täyttä paskaa. Valitin siitä silloin, kun oli pelissä tää kohta. Niin tää oli aivan perseestä, joten tässä mulla on tätä kohtaan kanssa todella pienet odotukset. Ja sieltä jäi yksi luumu. Oi voi voi. I despise this. Okei, mä tykkään tästä. Mahdollisimman vähän esteitä. Oi voi. Tämän ohjaaminen on niinku aivan persestä. Okei, jos tässä ei tuu niitä esteitä hirveesti, niin no tämähän on sitten ihan fine. Toki mä en näitä kaikkia saanut nyt kerättyä, koska missä siis se yhden. Onko tässäkin kiihdyttää? En kai. Ei ainakaan siinä ei ollut nappia kiihdyttää silloin siinä alkuperäisessä. Säm, sepä juuri. Oi! Hetkinen, sain kaikki. Hyvä minä. Well done, Rayman. That was very fast. Sieltä aivan törkeästi lisää max HP:ta. Kiitos. Älä kiroile. Menee mun peliajat, jos äiti kuulee, että on kattonut kiroilustriimiä taas. Pitäisikö mun laittaa striimin otsikoksi, että kiroilustriimi? Huusko joku mulle, että hello? Kuuliks mä ihan omiani? Jaha. Meillä oli joku haaste vielä pelaamatta. Niinku kaksi. Racing challenge. Mä oon vähän pelottaa, että racing tarkoittaa semmoista X:n ja ympyrän hakkaamista. Älä please oo semmonen, koska siitä mä en tykkää yhtään. Ai, pitääks mun juosta vaan? Okei, okay, no tää voi olla ihan fine, Ehkä. Okei. Okay. Okei, mä pidän vaan tattia eteenpäin ja men. Siinä on tuommoinen. Mä vein, pitäis niinkö voittaa Lee tässä samalla, vai mikä tässä on niinkö homman nimi? Ehkä. Onko nuo checkpointteja, nuo ihme asiat? Se, että jos mun pitää tää voittaa, että mä saan sen... Oi oi, nyt oli paska. Nyt mä menetin tossa kyllä kalliita sekunteja. Voi minua. Jos mun pitää voittaa tää, että mä saan sen max HP, niin mulla ei välttämättä riitä kärsivällisyys vetää tätä silleen, että siljoonaa kertaa. Lee vähän huijaa, koska se vaan niinku hyppää noita isoja rotkoja, kun mun pitää kiivetä. Ei oo reilu. Hei! Parempi sunkin kömmähtää jo kai. Se jää kyllä tolleen aika aulisti mua oottamaan. Please, onko tässä semmonen, että se vaan niinku tavallaan johdattaa mua? Se olisi aika kiva, että tässä ei oo kyse siitä, että mun pitää vaan niinku olla nopeampi. Mä luulen, että se jää aina mua oottamaan, se näyttää siltä. Ja mun pitää vaan kisaa tuota aikaa vastaan, mikä tossa alhaalla menee. Hetkinen, missäsinkö mä äsken yks lumin vai onko mä aivan täysin tonttu? Ei, koska tuolla mä näen kaksi. Joten... I win, yes. Kyllä, voitto. Mä keräsin kaikki. Mä voitin! Eiks niin? I win. You made it, Rayman! Okei, hyvä. Noni. Ja sieltä HP:tä lisää! Anna HP:tä. Okei, sit oli vielä yksi ekstra kenttä. Mennään kokeillaan sitä vielä ja...
sitten riittää näiden ekstra paskojen pelailu. Ihan kiva, että näissä on oikeesti joku niinku rewardi pelaa, koska mä muistin, että tää Max HP on aika vähän, että sitä saa jostain pakko saada jostakin lisää. Mutta se olikin näistä minipeleistä. Okei, meillä on Grab Challenge. Siinä pitää ilmeisesti napata jotain. Näin se nimi ainakin osaisi olettaa. Okei, mitä pitää tehdä? Okei, mä vihaan tätä jo nyt. Mä en voi, niitä on näin. Tämä on farssi. Tämä on, oi voi, oppaa, hävisin. Try again later. Please, anna mun yrittää uudestaan saman tien. Joo, ei tarvi mennä sitä helkutin. Oho, no niin, nyt meni aikaa. Kallisarvosta aikaa jo. Oi voi, kyllä. Okei, mä saan nuo kaikki automaattisesti noi alemmat. Kun mä otan ton ylemmän. Okei, eli tää ei oo hankala oikeesti. Mä vaan vähän yli ajattelin tätä. Okei, please. Yksi jäi. Ja sitten Reimenistä märkälänti. Tiesivät tehneensä niin paskan mekaniikan, tekivät sen käyttämisestä haasteen. Älä muuta visera. Okei, no tämä itse asiassa on aivan äärimmäisen helppo. Mä vaan niinku mietin tuota vähän liikaa. No niin, jos otettiin yhtä väärästä. Mietin vähän liikaa tuota, että niinku, miten mä saan nuo alemmat, mutta tämähän on niinku aivan puistossa, kun kävelisi. Enkä puhu mistään ihme Helsingin puistossa, missä puukotetaan vaan niinku semmoset kivasta puistosta. Well done, Rayman. That was very fast. No niin, ja mullahan on heti niinkö tuplat ainakin mun Max HP:stä, mikä mulla oli ennen kuin mä lähdin tekemään näitä haasteita. Loistavaa. Jepulis, ripulis. Mulla olisi, että mitäs mä, katsotaan, me voitais mennä sinne tehtaaseen ehkä vielä. Ja sitten ehkä vois tältä iltaa striimailut pistää pakettiin, mutta ei vielä. Vielä ei pistä mitään pakettiin, vaan mennään sinne tehtaaseen vielä. Ja siellä se jotenkin johdattaa meidät kolmannen maskin luo. Näin mä ymmärsin. Ronille! Rani Blast, here we come. It's been a while. Ja Pirate Factory ja Lava Sanctuary on täällä päin. Back at it. Joo, eli hetkinen, siis Pirate Factory, onkohan tämä tehdas, missä nämä piraatit siis tehdään itse, nämä piraatit? Vai onko tämä vaan niinkö stereotyyppinen tehdasleveli ja siellä tehtaassa tehdään vaan niinkö... Who the fuck knows? Ei ketään kiinnosta, miten siellä tehdään, mutta kun se on tehdas, niin se on siisti ympäristö. Täällä on fucking zombipiraatteja. I'm not your friend. Mua kiinnostaa. No sä oot sit vissiin yksin. Tai tavallaan kyllä muakin kiinnostaa, mutta musta tuntuu, että se on niinkö se ainakin hetkinen, ovi on kiinni. Ei, auki, ovi. Musta tuntuu, että se on se niinkö ajattelutapa, mikä on ollut. Nyt on monta ovea. Musta tuntuu, että se on se ajattelutapa, mikä on ollut, että niinkö tehdään, okei, mitä tähän, tehdään tähän peli, meidän peliin tehdasleveli. Mua ammutaan. Tehän tähän tehdasleveli. No, mitä siellä tehtaassa tehdään? Ei ketään kiinnosta. Se on tehdasleveli. Sillä tehdään jotain tosi pahaa ja sillä laitetaan tommosia radioaktiivisia ihme myrkkytynnyreitä kaikkialle. Tää saastuttaa. No, kylläpä täällä on. Kyllä koko komppania tulee tuota yhdestä pienestä kolosta. Oliks täällä jotain? Niin, eipä siellä hirveesti varmaan ole väliä, mitä siellä tehtaassa tehdään. Mis mä oon? Tää on joku valvontahuone. Vähän on veheriää. Niin, radioaktiivisuus ja saastetehdas. Täällä tehtaassa tehdään saasteita. Täällä valmistetaan saasteita. Koska piraatit on ilkeitä. Ja ne haluaa tuhota maailman, niin ne saastuttaa. Ne tekee tehtaita, joka vaan tekee saastetta. Morttivirhe kuolla koko pappua samalle ovelle. Joo, tota ei ollut ihan mietitty loppuun asti. Lava Sanctuary on täällä päin. Selvä. Ja tämä silta oli täysin pointless.
Sitten me käännymme taaksepäin. Mitäs tuossa kyltissä lukee? Exit Rainbow Creek ylöspäin. No siitä me tultiin, niin sinne me ei ainakaan mennä. Mitä siellä vasemmalla on niin mitä siellä on niin hienoa siellä vasemmalla, sinne pitää kahtua. Lava Sanctuary ja siinä on kaksi nuolta. Kylläpä tää on itse asiassa vähän sus. Että täällä on vaan niinku kylttejä, jotka osoittaa, että joo, tuolla on Lava Sanctuary. Olisiko se reimä niin pöljä, että se seuraas vaan jotain kylttejä. Siinä on kaksi kylttiä ja hissi, joka vie Lava Sanctuaryyn. No niin, kyllä. Hyvä. Ja 4 kytkintä on aktivoitavaa. Kuka vittu sä oot? Miks mua pitäis kiinnostaa? I've got places to be. Joo. Aika... Juu. Siinä on taas mielenkiintoinen aktivoimismekanismi. Holy shit! Tää on vaan niinku avustettu eutanasiassa. Pyytää mua ampuhaan sitä. 1 2 No kai, no siis on niinku mikä. Minä oon vastaan laittamassa, nyt haluaa kuolla. Help me. Niin se pyytää, se haluaa vaan niinku päästä vapauteen. Tykki aktivoituu. Joo, ei mitään. You will meet your maker soon. Täältä tulee. Päin pläsiä. Ei vaan. Ja verta ja suolen pätkiä. Ei vaan, se oli ainut Globoxin ja Ugleten niinkö naispuolinen lapsi. Tai siis niinkö tyttölapsi. Mielenkiintoinen ratio niillä. Siinä on 100 poikaa ja 1 tyttö. Mikäs sieltä tulee? Ydinkärki! Ei vaan, se on Biddy Tank. Poubellus Agravis. Minkä takia sillä on latinankielinen nimi? Se on panssarivaunu! Tämä onkin panssarivaunutehdas! Noniin. Yssei pelleille! Joo, pitää vissiin käyttää tuota tykkiä. Nyt loppuu tuommoinen. Juu, tuo ei tullu niinku leikkihää. Ne halus tyttäriä, kävi paskatuurin 100 kertaa. Sure. Hop. Nyt se ampuu mulla aika superbeamillä. Ai. Mä tästä kamerasta tykkään niinku en ollenkaan. Jaha. Totta kai se menee niinkö tommosen ihme sikiön asentoon. Sitten mä ammun sitä. Ehkä se menee jokain puolustusmodeen. Ja kyllä tämä Ugleten ja Ugleten ja Globoxin lasten niinku tilanne vaan pahenee hetki hetkeltä. Ja ammuinko mä sitä ohi? Eikö mun piti ampua jätkää? Mä luulin, että mun pitää ampua tankkia. No nyt tuli tehtyä kyllä itse pieni morttivirhe. No joo. Oplaa. Mä en kyllä tiedä, mikä siinä saa, että mä aktivoitun tykin, niin minkä takia se äijän pitää just silloin juosta poistua tankista. Sen kun sitä ei varmaan koskaan tiedä. Nyt se menee tommoseksi palloksi. Niin näkyykö tässä, että sä äijä hyppäisit pois? Ei. Nyt, noniin. Mun pitää osua siihen jätkeen. Selvä. Ei muuta kuin tykki laulaa. Missä oot? Missä oot? Siellä! Otaappa. Enkö mä mukaan siitä osunut siihen taaskaan? Ei voi olla todellista.
kyllä mä niinkö... Haluaisin sanoa, että osuin, mutta peli on vissiin eri mieltä. Se oli sen after image. Juu. Aivan varmasti. No, kai mä sitten koitan ampua sitä jätkää uudestaan, koska tätä tankkia ampuminen... Se ei selvästikään tehnyt yhtään mitään. Koska mä ammuin nimittäin suoraan se tankkia päin. Niin se, että... Niinkö pitäis mulla tulla se targetti, että mulla on targetti lukittu. No, eikö se nyt saakeli oo? Älä please, onks menee taas ohi. Tuota. Mitäs me tässä nyt, ketäs me nyt on niinkö ammuthan tässä peliin? Oh, nyt tulee purpa. Kuulepas videopeli. Tää on nyt vähän epäselvää, että mihin mun pitää osua. Mä oon nyt kaksi kertaa koittanut ampua sitä äijää, ja se ei oo kummallakaan kerralla niinku targetannut sitä kunnolla. Niin se, että... Jos mä nyt ootan, että se targettaa sitä tankkia. Kokeillaan nyt vielä. Legit skill issue. Mitä sun ampuu tätä äijää niinku nyrkeellä? Ilmeisesti ei. Joo, helppo on sanoa, että skill issue, mutta... No nyt, tankki. Ja siihen! Se piti targettaa sen siihen päähän tai yläosaan. Niinpä tietenkin. No niin, ja tuo pitää tehdä kolmesti. No hyvä, että mä tein sen jo... Tuo olisi ollut viimeinen kerta, jos mä olisin tehnyt tän niinkö oikein. Aha, nyt tulee bomba tuota äkkiä piiloon. Haista paska. Ei oo biditankista mulla mitään vastusta. Heti kun mä osaan vaan ampua. Nee, sitten taas pieni putskene, joka näyttää, että se menee piiloon, koska se täytyy näyttää joka ikinen kerta. Sitten nyt kun me tiedetään mihin me tähdätään, niin tää saattaa mennä vähän suut joka mitään homma. Ja... Oi. Vielä kerran, niin sitten tulee Piditankin toinen face, missä se nousee ylös ja se ottaa Greatswordin käteen ja sitten jää jokerollaan auto pois. Jau. Mä tiiän, mä oon tän pelin. Tää on itseasiassa Dark Souls on kopioinut Rayman 2:sta. Jos ette oo tiennyt, niin kaikki From Software päättäjät on alun perin ollut Rayman 2:sta tekemässä ja ne ajattelin, että tää on niin helvetin hyvä peli, niin tehdäänpä tästä tämmönen oma vähän huonompi versio ja sitten teki Dark Souls ja jostain syystä sit tuli vaan suositumpi. En ymmärrä minkä takia. Rusty bro. Ja nyt on piditankki räksyy ja poksuu ja heiluu ja pyörii ja leviää. Oi ja kaatu vielä ympäri. Me ollaan parhaita. Ja sieltä laskeutuu tikkapuut. Oh, nyt vetää kyllä sutia. Niin tuo oli tuo Razorbeardin virallinen joku avustaja perämies kuin kaikkea olikaan. No Razorbeard ei varmaan ole hirveen tyytyväinen, mä veikkaan tähän sun Jaha, ja sit tää vie johonkaan luolaan. Varmaan lähestytään nyt sitä laava sanctuaryä, jos mä saan veikata. Beneath the lava sanctuary. Ei ole lava sanctuary vielä, vaan me mennään ensin sen alle. Luonnollisesti. Parta terä partaa. Juokse perä ja telota se. Se olisi kyllä pitänyt ottaa sillä tykillä. Vuoden niskalaukaus sieltä. Mutta mä luulen, että se sanctuary on taas aikamoinen eläviiti. Tuunko mä Minecartilla? Ei sentään. Mä katsoin, että se oli Minecartti, mikä oli jo väärinpäin, se olikin vene. Mutta mä luulen, että kun tää Sanctuary-kenttä, mä veikkaan, että on aika laaja. Mä en tiedä. Niin, mä luulen, että
tällä erää me tarvitaan jättää tämä tähän. Mä tein tämmöset klassiset tuplatallennukset niinku tapaan kuuluu, ettei me bittejä vinoon ihan liikaa. Hoho! Mä luulen, että tällä kertaa riittää Reimanit. Tuolta lyöhän pelipaussille ja mennään tähän ruutuun. Me mennään ja lyöhän tuolta meille vielä vähän musiikkia. Noin. Oi voi! Mulla oli pelkoni silloin ennen striimiä, että me ei päästä siitä ihme Minecraft-kohdasta eteenpäin, mutta sehän meni sillä tavalla, että sehän meni sitten aika näppärästi. Peli oli sitä mieltä, että kyllä nyt niinkö viimeksi oli vaan hyvä läppä, mutta nyt voidaan mennä eteenpäin. Joo, oli taas hauska striimi. Kiitoksia kaikille, jotka olitte messissä. Oli superhauskaa. Ensi viikolla todennäköisesti sama aika, sama paikka, ellei nyt toisin ilmoiteta. Ole hyvä. Kiitos. Anteeksi. Joo. Tämä oli tässä. Hyvää loppu torstai-iltaa kaikille sinne ja näen sitten jossain videossa body. Tästä tulee tosiaan YouTubeen, jos jotain tästä jäi katsomatta, niin sieltä voi sekata sitten mitä jäi välistä, mutta muussa tapauksessa striimin parissa nähdään taas sit niinkö ensi viikon torstaina, ellei nyt mä tässä välissä onnistu hyppäämään kaivoon. Mutta joo, nähdään sitten taas seuraavan kerran. Ei muuta kuin heissän hopsan kaikille.